Mitäs te olette tekemässä? Me pakataan näitä tämmösiä müslipatukan palasia. Mitäs niillä tehdään? No me jaetaan näitä kaikille ihmisille, kun me mennään mainostamaan tästä kouluun. Joo. Tulkaa salpaukseen. Missäs tämmönen mainostamistapahtuma on? No, Lahden torilla perjantaina. Lahden torilla perjantaina. Mikäs viikonpäivä se nyt oiskaan? Ei tää nyt ihan hatu, se on joku... Tää on siis 11 päivä. Mut monen aikaa? 10:03 sieltä löytyy. Okei. Joo. Mukaan saa sitten myslipatukan. Ja pipali. Mukaan saa müslipatukan. Ja sit pitää arvaa, että kuinka paljon tää sisältää kaloreita tää tämmönen palanen. Jos arvaa oikein, niin voi voittaa herkullisen lounaan ravintola Kulinaarissa. 2. Okei, sinne siis. Sinne.